Moi ja tervetuloa Bonussiruksen ensimmäisen videoon. Tässä videossa yritän arvuutella, että mikä näistä Red Bulleista on sokeriton, mikä normaali ja mikä sitten Zero. Eikä lätä videon pahin. Voi tulla täältä näin, me ollaan niitä nuori, mut ihan vitun luovi. Älä sä meistä huoli, kun meistä on koko vitu Suomi. Ratatata, kaupunki kaikuu, papapapam. Naapurit vaihtuu, matafaka. Rahat maistuis. Miten nää spedet? Meille taas jäppää, no bro. Ei tuttu käppää, heitetään läppää, vedetään keikkaa. Nyt on muuten paha. Meille taas seikkaa. Nää kaikki maistuu melkein samalta. Pidä sinä pääskin, mee muualle kurkkiin. Mitä sinä luulit? Nää on meidän huudit, turha ano sääliin. Mitä sinä kuulit? Sitä vääräks luulit. On se elämä vaan helppoa. Tuu jo mukaan Mä oon valmis Saksaa. On se elämä vaan rentoa. Aina unohdin mainita tuo 3 yritystä. Arvasin näitä. Tältä meneekö ekalla kerroksella oikein? Tällä on ne sano et meistä tuu mitään, mutta alettiin tekemään musiikkia Red Bull Soketta. Tässä on normaali. Ja tässä on Zero. Kaikki kaikki. Kaupunki kaikuu, Oikeesti. Rahat me maistuis. Mitä nää spedet? Meille taas jäppää, no bro. Ei tuttu käppää, heitetään läppää, vedetään keikkaa. Naapuri koira, meille taas seikkaa. Juu. No. No. Toisen kierroksen. Nyt katsotaan, että mennäänkö tällä kertaa oikein. No nyt yritän vielä. Sit vähän hitti, omanlainen niksat rippi. Tämmönen biisi muistuttaa hip-hop shittiä. Sit kun sitä rahaa on, ostan sulle Prada. Vaikka Valentino, kunhan muistat sano kiitos. Hip-hop maisemissa taidetta rustaa. Joo. Tää on ihan selvä. Tässä on normaali. Tässä on normaali Red Bulli. Tässä on sokerit. Ei ku hettänä. Zero. Red Bull Zero. Ja tässä on. Joo, tää on ihan selvä sokerita. Yksi oikein. Okei. No. Ei voi mitään kolmanteen kierrokseen. Nyt ollaan finaalikierroksessa. Ei olla vielä saatu kertaakaan oikein. Ollaan saatu vasta yksi oikein. Siis miten me voi tunnistaa? Tää on ihan selvä. Ihan 100% selvä. Tää on ihan normaali. Näitten kahdella hirveä kamppailu. Kumpi on Zero ja kumpi sokerita? Ekalla kerroksella. Ja vaan se meni kaikkien kanssa sekaisin. Okei, eli nyt on kahden kamppailu. Hetkonen. Mähän voin käyttää ihan päätäkin tässä. Vähän puolia. Tässä löytyy Zero. Täällä sokeri. Eikö ootas, mä vastasin äsken. Siis kun tässä on Zero ja tässä on sokeri. Viimein oikein. Nyt on välissä 3 oikein. Yes. Mä en ymmärrä, tässä on normaali, miten hän ei voi tunnistaa. Tossa noin, näissä kahdessa ei välttämättä. Täällä on normaali on aika selkeä. Mutta Zero ja Sukkarin kanssa oli vähän ongelmia. Ne ei ollut mitenkään helppoja. Voin sanoa. Kokeilkaa itse kotona. Yli 15-vuotiaalta huomatkohan, että emme suosittele energioimia alle 15-vuotiaalle. Siitä ei ole
edes 15-vuotiaallekaan hyötyä. Mutta jos on 15-vuotiaalle se ikäraja, niin sitten mennään sillä. Ei voi muuta. No. Tässä oli meidän ensimmäinen video. Laita tykkäys, tilaa kanava ja laita ehdottomasti kello päälle, että missä uusimpia videoita. Se on moikka!